No siinä on sokeria ja vähän tota rasvaa ja vähän tuommoista suklaata. Syöksä sä tätä aamiaiseksi vai? En mä kerkeä oikein aamulla syödä mitään. Okei, sä et kerkeä syödä. Mm-hmm. Oh, ja mansikkakakku. Ai no että, niin. Kuule maista. Siis kaksi kakkua. Onks nämä molemmat sulle? Mm-hmm. Nyt ihan oikeesti mulle tulee semmonen olo, että mitä mä sun kanssa teen.